tiettyjä alueita vähän paremmaksi ja sit katsoo, jos se vähän voisi vaikka ahtoja nostaa tai jotain, katsotaan nyt. Kertauksen voi kyllä tässä alkuun kerrotaan vielä se, että siis moottorihan on vakio yksi itsetä, vakio suuttimet, vakio bensakisko, vakio imusarja, sitten tota Kiinan pakosarja, OX35 holsetti, bensapumppuna 044 bossi. Ja no siinäpä ne Vipekin moottori on, ja siinäpä ne niinku lyhykäisyydessään oli nää speksit. Ja ei mitään, tervetuloa mukaan katsomaan mitä Celica kehittää voimaa tällain. Tää tuli vähän itse asiassa extempore tää. Mä vähän niinku eilen sain tietää, että tänään voitais penkitellä, mutta ei se haittaa. Autohan on aina valmiina. Mutta kuitenkin siis tervetuloa jälleen yhteen penkkireissuvideoon. Penkissä. Kohta otetaan ensimmäinen ihan vaan semmonen logiveto, että näinhän niitä tuolla tapahtuu ja siitä lähdetään sitten jarruskelemaan. En tiedä, mennäänkö trailerilla kotiin. Selvinnee myöhemmin. On tää aina yhtä jännittävää kyllä. Vaikon pelkkä ensimmäinen testiveto. Testiveto takana, 328 heppaa takapyörältä ja suuttimet 93% duty-cycleet. Voipi olla, että ei tarvi enempää yrittää paineen nostoa. 0,9 oli, 0,95 taisi olla maksimipaine koko alueella. Nyt sieltä on vähän vielä muutettu karttoa, niin katsellaan mitä käy. Mutta jos en mä nyt tästä jostain löydä jotain bolt-on upgrade-suuttimia, niin ainakin huipputehojen metsästä loppuu tehdä. Ne suuttimet riittänyt, 330 heppaa takapyöriltä ja suuttimet on 100% auki. Nyt meillä on tässä, saataisiin tämä suuttimen testipenkki toimimaan ja mulla on himas yhdet Kiina-ihme suuttimet. Katsotaan, jos me saadaan katsottua, että kuinka ne
täsmää noin virtaukset niissä. Ja jos ne vielä saisi nopeasti kiinni ja katsotaan sitten jatkoa, tai sitten täytyy vierailla Finjektorilla joskus. Ajelin kotoa hakee yhdet tämmöset jokerisuuttimet. Sitten me elvytettiin tää suutinpenkkitesterihomma ja nyt me katsotaan, kuinka lähellä nää toisiaan ja kehtaisiko nää laittaa paikalle ja kokeilla uusiksi. Sitten otetaan testi. Onko sun kuvaus päällä? Ja tämähän nyt ei ole mikään virallinen suutintestitapa, me vaan katsotaan, että nämä on keskenään suurin piirtein alueella. Uskaltaako nämä laittaa kiinni vai ei? Joo. Johan mä lähden. Oho. Tari. Tähän tämän mutterin saa ikinä tänne takaisin ilman Ville. Täh. Tää on vähän kuvattu Henri asentaa. Saatana paskaa perkele! Paskaa puhelimessa! Perkele, saatana, perkele, saatana! Perkele, vitu pistää saatanaa niin paljon vituttamaan! Vituttaa saatana, perkele! Joku Henna tekis kuvaa mun tunnetta tällä hetkellä. Se kuvas äsken näkee, kun sä teet remontti. Joo. Onhan väärinpäin. Noin. Tää tossa näppäränä poikana vartissa vaihtunut. Juu. Hieman isommat suuttimet sinne. Juu. En tarvi myös appia. Ei oo kyllä helppo homma, jos ei irrotetaan imusia. Pakko myöntää, että aika paska on. On turattu aika kauan nyt tässä, mutta nyt on uudet suuttimet paikallaan. Adapteri, johto, juttuineen. Eipä se ihan hirveästi näe, mutta ainakaan vuotoja ei ole tässä vaiheessa. Katsotaan kohta lähteeksi käyntiin vielä. Vähän se käy hassus. Pikku hiljaa.
kotona jälleen. Tai siis totta kai mä tulin eilen viime yönä himaa. Mutta en jaksanut enää eilen sitten kuvailla tätä höpötystä. Niin tota... Joo, se oli sitten se viimeinen veto, mikä otettiin eilen alkoholle niin myöhään, että ei meinas vähän niin kuin loppuun jo mielenkiinto ja energia itseltä, mutta viimeinen veto 422 heppaa takarenkaalta. Siihen on erittäin tyytyväinen, kyllä se riittää todella hyvin tähän vakio yksi itse alakertaa ja se on kaikin puolin muutenkin vakio, niin tota, en mä sieltä enempää. Painetta taisi olla 1.4. Kyllä se tuntui vähän eri vehkeeltä, kun mä sitten yöllä vielä kävin hakemaan kaverin yksistä häistä siinä matkalla kotiajaessa, niin siinä sitten tota, pikkupurnikset piti ottaa, niin kyllähän se rähisee vähän eri lailla noilla paineilla. Tosin sitten yksi T-haara, mistä on harjoitettu toi ahtopainemittari, niin se paukahti irti siinä, kun sai vähän painetta ja sitten mä vähän aikaa ihmettelin, että mikä helveti täällä suhisee, kun eihän sitten ekulle mene semmoista oikeaa ahtopainetietoa. Ne pitää vähän katsoa noita T-haaroja kuntoon siitä. Ne varmaan nyt alkaa paukkuu irti sitten kaikki heikot paikat, kun on enemmän painetta. Mutta pidemmittä puheitta, nyt auto on niin paskan, että tää pitää puhuttaa sitä. On iäkkaset kyljit. Mutta sen mä jään tekemään tänne itseksi, niin ei muuta kuin suuret kiitokset taas jälleen kerran Lopen suuntaan, Loppiautovirelle ja tietenkin Harrille, joka oli korvaamaton apu tossa. Ei olisi tullut kyllä suuttimiin varmaan vaihdettu ainakaan loppuun asti, jos ei Harri ollut jeesaamassa. Myöskin valtaosa näistä klipeistä, mitä tässä videolla on, niin Harri kuvaili siinä, kun mä yritin keskittyä johonkin muuhun. Mutta jälleen pidemmittä puhetta, me nähdään ensi videolla ja se on varmaan.